Ensimmäinen soittaja on tässä. Yölinjalla Pekka Sauri. DJ Pate Tampereelta ja... Muistan sut. Nyt on todella kiusallinen, erikoinen pulmallinen tila. Miten niin? Osaanko minä pizzaa? Se tulisi vajassa puolessa tunnissa. Mm-hmm. Tää tulisi noin puolessa tunnissa. Täällä olisi Hornetia. No paljon parempi. Tulisesti marinoituna. Mm-hmm. Kumpihan nyt sitten ois? No on se mun helppo sanoa, mutta tätä mä kysyn. Eikö tää nyt ole se keskeinen kysymys, mistä sun kysymys? Sitten niin. Se mitä mä kuuntelen susta on se, että sä oot niin aika lailla niin älykäs ihminen, joka pystyy niin päättämään. Joo. Katsotaan nyt, mitäs veikkaat, kumpi menee uuniin? Sä pystyt tekemään sen. En minä osaa, anna olla. Se, että soitat mulle, niin se osoittaa sen, että sä pystyt tekemään sen. Joo.